tuossa on tommonen koelaitos tuossa takana, jossa pumpataan heinäkuista merivettä ja siitä suodatetaan sinilevää. Tämä on semmoinen ihan uusi kehitelmä, sinilevän keräysrumpu. Toi on sen prototyyppi, eli että kun tota on jo kokeiltu, se toimii hyvin, niin siitä saataisiin sitten paljon suurempia versioita tehtyä. Poistamalla sinilevää, vaikka sen kukinta-aikaan, poistetaan samalla kaikki se fosfori, minkä selässä on syönyt, ja sisäistä kuormitusta kevennetään, kun se ei muuten kukinnan jälkeen ruho biomassa vajoaisi pohjaa ja muut bakteerit sitä syödessään kuluttaisi pohjan happea, ja mitä huonompi happitilanne, sitä paremmin siellä oleva fosfori liukenee taas sinileviä ruuaksi. Eli yritetään kerätä sinilevää tosissaan tästä Itämerestä ja katsotaan, miten se toimii. Ollaan tosissaan eristämässä tästä sinilevästä niin tämmöisiä arvokkaita molekyylejä, mitä voidaan sitten käyttää etenkin kosmetiikkateollisuudessa. Se on kyllä meillä niin suunnitelmissa myös, että fosforihan pystyy tuosta eristämään ja sitten käyttää just esimerkiksi lannoteteollisuudessa. Meidän visio on kyllä luoda tämän meidän biojalostamo ympärille toimivaa ekosysteemiä. Ihan samalla periaatteella kuin metsäteollisuudessakin on niin toista sata vuotta rakennettu se kokonaisuus, missä on metsänomistajat, puunkaatajat, logistiikkayritykset, kaikki tuottaa sitä biomassaa näille paperitehtaille ja sellutehtaille. Niin. Kyllä mä uskon, että silloin kun sinilevä tuputtaa itseään kerättäväksi, eli niin sanotun kukinan aikaan, kun sehän on ainoastaan ehkä puolen metrin syvyydessä, niin jos tämmöisiä tehdään riittävän isoja ja kaikki Itämeren valtioiden vaikka joutilaat alukset, sanotaan nyt vaikka kaikki öljyntorjuntoalukset ja vaikka jäänmurtajat varustetaan tämmöisillä keräysvehkeillä, niin kyllä me saataisiin valtavat massat sen viikon parin aikana kerättyä sinilevää pois. Ja kuten sanottu, niin tämä muuten kuin sinilevä on siis elävä eläin, niin kuin kerroin, syönyt bakteeri. Sillä ei ole suolistoa, että kaikki se fosfori, minkä se on syönyt, on kiinni sen biomassassa. Ja kukinnan jälkeen tämä fosfori meni sitten, kun se solu hajoaa takaisin pohjaan seuraavan kesän sinilevien ravinnoksi. Mutta jos ja kun se kerättäisi pinnalta ja uusittaisi se pari-kolme vuotta, niin mä uskon, että tämä Itämeren ja Suomenlahden tilanne paranisi paljon.